Ja matsissa, jota selostin viimeksi heille, sieltä löytyi myös Mediocre MH, joka otti vähän roastia tuossa matsin aikana omiltaankin, mutta tällä kertaa hänet on korvattu sitten Frank the Tank-nimisellä kaverilla. Katsomme, miltä se lähtee näyttämään sitten, kun lähtee tuossa pikkuhiljaa ottelu käyntiin. Meillä on warm-up loppupuolella. Sieltä puuttuu vielä pari valmiina olevaa. Sieltä puuttuu Lotto ja Legion. Lotto siellä kuitenkin liikkuu, mutta Legion on tällä hetkellä... Ja, kyllä, puukka löytyy sieltä, joo. On. Ja sitten tietysti katsotaan läpi pelaajat tästä. Pelaajat läpi täältä näin. Ainstation. Jaytä löytyy hienot punaiset revolverit. Täältä löytyy Aru. Sexy Beast. Persa ykkönen. Sitten löytyy Suomi Syytöksipuolelta Emppu, Raine, Lotto, Legion ja Frank the Tank. Ja oman kokemukseni mukaan CS:ssä voi sijoittaa useita satoja eurojakin hienoihin puukkoihin, mutta vielä en ole ihan hirveästi nähnyt suoraa korrelaatiota puukon hinnan ja sen terävyyden tai leikkuutehon välillä. Suomen sijoitustutkimuksen kaverit voisivat ehkä tehdä tästä jonkinlaisen matemaattisen analyysin, jos heille tarpeeksi dataa siitä tarjoaisi. Tämä on mielenkiintoinen asia, voisin vähän puheeksi heidän kanssa sitten ottelun jälkeen. Selvästi pikkuhiljaa arvata olemaan valmiina. Mulla on seuraava ottelu tosiaan kello 9, ja jos tämä nyt rupeaa menemään overtimeille tai muuta, niin saattaa tulla kiire. Joutuu puhumaan ehkä 2 ottelua päällekkäin. Sehän tietysti ei sinänsä ole mikään ongelma, mutta käytännössä on. Frank the Tank käy siellä vähän kirillaamassa jalkansa, ja sitten ollaanko pikkuhiljaa valmiita. Lotto on valmis, Legion on valmis, kaikki on valmiita, sitten vaan aloitus. Emppu kirjoittaa kohta sinne start ja sitten lähetään. Ja jos ei tietysti joku tiedä, mitä Kanaliiga on, niin Kanaliiga on yritysten välinen firmaliiga, josta löytyy pelejä sitten laidasta laitaan. Yksi meidän suurimpia pelejä tietysti on CS. Meillä on tällä kaudella yli 70 joukkuetta. Ja matseja riittää aika reilusti. Meillä on sitten yhteensä 6 eri divaria. Divarit 5-2 ja sitten Challengers ja Masters. No niin, sitten lähdetään puukkoon, niin sieltä löytyy perusmorat kaikilta. Eli nyt on mahdotonta sanoa, kumpi tulee voittamaan tämän. Viime kauden statsia tässä hiukan odotellessa. Sehän mennään tuon midiaan, isketään sitä kaveria puukolla, ja se kummalla on viimeiseksi kavereita hengissä, niin saa päättää. Ai, siellä on custom skini käytössä. Nyt pitäisi antaa kaverille tuosta huomautus. Hei, kukas siellä on? Kelasetien puolella on uusi kaveri, siellä ei ehkä ole lukenut sääntöjä. Pitääpäs pistää tosta. Kuka siellä onkaan? Onko se Frank the Tank vai kuka siellä oli äsken? Eikö se on tällä puolella? Sieltä löytyy... Aru löytyy Kelasetien puolta, jolla on custom skini ainakin. Nope. En tiedä, onko toi Einsteinikin skinisten custom, ei ole ainakaan itselle tutun näköinen, taitaapi olla, ai. No, siellä on uusi joukkue kyseessä, niin ehkä ei ole kerrottu. Ei ole ehkä tullut noin säännöt selviksi, että custom skinien käyttö toisin kuin ESL ja muussa, missä Valve määrää, niin meillä se ei väärä, ja meillä se on kielletty sen takia, että ne antavat joissakin kartoissa, kun tässäkin kieltäisi taustavassa vähän epäreilua etulentiasemaa, mutta se lähtee. Frank tätä ottaa Einsteinin pois sieltä, ja Raine ottaa sitten pois sieltä Kelasetien kavereita, ja taas tuosta nyt oikea mies kuviin, täältä löytyy Frank tätä. Täytyy Frank the Tank löytä näin. Ja sieltä lähti jo Raina menemään, pikkusen meni sekaisin tuosta skiinihöpötyksen kanssa, mutta vahva aloitus Suomen sijoitustutkimukselta, 4 kaveria hengissä, ja Raina vetää sieltä 3 kaveria matalaksi, ja Kelasetien A-ryysi pysähtyy kuin seinään. Pistollirundi otettu, erittäin tärkeä tietysti se, että ei anneta T-puolelle yhtään enempää aseita kuin mitä he saavat ostettua omilla rahoilla. Siellähän on ekonomia pikkasen helpompaa. Ei tarvitse kittejä ja hiukan halvemmat aseet, niin antaa sieltä. Ja nyt lähdetään tuosta midistä läpi tulemaan. Sieltä lähtee sitten tulemaan kaverit täältä näin läpi. Ja siellä on sitten Frank the Tank ja Raine vastassa. Raine putoaa tuolta kuadista. Ja pommi lähtee menemään, mutta siellä on Emppu parvekkeella.
Ja nyt sitten viimeisenä pelaajana tuolla ei kerittäisi vaihtaa Aduun, kun Adu lähtee niin nopeasti vaihtoon tuota Legionin toimesta tuolla Artsin, eli tuolla tuota CT-aloituspaikalta, kun tullaan tuolta ei kirjasto läpi, vaan tuosta holvikäytävästä, niin, eli Artsista, niin sieltä, siellä putosi kaveri. Kaveri matalaksi. Suomen sijoitustutkimus ottaa sen toisen erän heti tähän alkuun. Siellä on Einstein nyt ottanut itsellensä tosta... Miten tää nyt muuten sanois, kun Negevin meinaa sillä vetää vähän ilmeisesti sulkutulta tonne. Ei lähdetä nyt tonne banaan, niin siinä olisikin, se olisikin ollut aika ristipaikka. Se tuli hyvin vahvat naatit sinne niin ja pikkusen pomppii granaatit siellä. Ei mene ihan perillä. Einstein se lähtee kuitenkin vahvalla... Vahva itseluottamuksella nyt lähestymään tosta, ja hänellä on avatarinakin näköjään R8, mies, jolla on erittäin hyvä maku, sama skinikin taitaa olla kuin mulla, eli kaverihan selvästikin pitelee sieltä frendeihin Steamissä. Muuta löytyy kriikit, toista puolta löytyy vähän ämpäreitä ja auki, ja yksi M4, ja sitten täältä pistetään silutetulla MP5:llä sitten vähän tonne tulta, toisella löytyy umppi tuolta Legionilta, kun Lotto ja Legion pitävät tätä B-saittia hallussa, ja on kaikki kelaserät on siellä. Vähän huono savu tohon CT:hen. Se antaa etulyöntiasemaan nyt Lotolle. Joka spottaa kyllä kaveri. Ei saa ihan sieltä ja Adu tulee ja vie pois. Sitten tätä CT löytyy myös Frank the Tank. Mutta nyt on päästy jo saitille ja siellä on Legion enää pitää, mutta hän putoaa siinä sitten. Ottaen ensin kyllä alas sieltä sitten persää Sexy Beastin. Sitten Jay ottaa matsia siinä pikkasen. Sitten täältä tullaan. Täältä tulee näin, Frank Tevän putosi siellä ja nyt enää Enppu täältä viimeisenä kaverina lähestyy saittia. Mistä löytyy kaverit? Askeleet kuuluu varmasti, mutta hän ei kuule, että hänen takanaan on joku. Sieltä Enppu tulee. Jää kiinni, mutta ei yrittää piikata taaksepäin Jaytä, mutta Jay pitää liipasimen pohjassa ja antaa mennä. Ja kelaserät ottaa sitten ensimmäisen aserundinsa vahvasti sieltä niin haltuun. Jay ja Adu puskevat saitelle ja pistävät sitten vastustajan matalaksi. Näin lähdetään sitten vääntämään. Siellä on Raine vetänyt tiukkaa sarjaa, mutta jatkuuko Raine sarja, kun Jay näyttää nyt ottamaan sitten vähintään yhtä vahvoja otteita käyttöön. Einstationilla AK ei ole tällä kertaa Negeviä, ja Persai on ostanut sitten itselleen se Deaglen. Katsotaan, onko tällä kyseessä uusi Deagle-jumala. Ei välttämättä. Frank the Tank on sitten taas Avikan kanssa häntä odottelemassa tuolla Artsin kulmilla. Tällä kertaa hitaampi lähestyminen molemmilta. Molemmilla on tuommoinen jonkunlainen ostorundi, tuolta löytyy puoli osto, eli Enpulta löytyy sitten P250 ja onko tuo P2? No ei sillä mitään väliä, koska Jay pistää hänet tuosta parvekkeelta matalaksi. Jas, minä olin ilmeisesti vielä toisessa paikassa TeamSpeakissa, pieni hetki, suljen sen tuolta häiritsemästä. Noin. Tämä vanha mies, niin ei muista kaikkia asioita tässä, missä on. Lähdetään B-saittia rakentamaan uudestaan. Täällä on tutut Lotto ja Legion vastassa. Enppu putosi tuossa A:lta, mutta ei luotettu siihen. Odotettiin, että siinä on lähdetty rotatee. Ei ole vielä komitattu kumminkaan, että sieltä voidaan vielä vaihtaa hyvin. Ottaa vähän Lotto-granaattidamagia. Ei paljoa. Pommi on tuolla bananissa, mutta ei ole näyttäydytty. Savut siihen eteen ja pistetään sen verran kulmaa auki, että pystytään sitä spottaamaan. Pikkusen tulee spämmiä, siellä kuullaan varmasti, kun Frank the Tank käy hyppimässä siellä, mutta nyt pommi on lähtenyt. Täällä tulee, Raine tulee just pahimpaan tai parhaimpaan aikaan, vähän mitä sen kattoo ja lähtee se ohi. Loppu lipas kesken Raineelta ja Sexy Beast tulee sieltä rintarottingilla. Kattakaa tota avataria, vakavaa ilme. Sieltä käy Frank the Tank kurkkimassa avikalla, mutta kaverit meni jo. Ja nyt on sitten retake A-saitilla. 3-3. Siellä on Sexy Beast erittäin low HP. Ja nyt katsotaan. Frank the Tank ottaa Einstationin pois tuolta sortin puolelta. Ja sitten lähdetään katsomaan. Saitilta löytyy tätä Sexy Beast low HP:nä. Persai lähtee kanssa, kun Frank the Tank tulee saitille. Nyt on Sexy Beastillä paikka, mutta ei kerkiä, kun yhden luodin pistämään matkaa. Kun sieltä tulee Lotto läpi ja pistää hänen 8 HP:tä matalaksi. Mutta kyllä se vähän tiukille meni kuitenkin.
vähän tiukille meni. Jos yhtään hitaampi olisi ollut riiteikki, niin ei sitä olisi tullut sillä sitten muuta kuin sanomista. Se oli ihan hyvin toimitettu ja siinä seksipiistillä kumppaneilta hyvä yritys, mutta se sitten tyrehtyy Frank the Tankin vahvaan avikkapelaamiseen. Täällä tulee kaveri, onkin pukeutunut tolleen ritariksi, joka pelastaa joukkueensa ahdingosta ja ottaa kolmannen rundin sitten Suomen sijoitustutkimuksen haaviin. Se on tärkeää saada CT-puolella noita runteja haltuun, sillä tämä on CT-puolella mappi ja sillä pitäisi tuosta saada aikaiseksi. Nyt sitten Bananilla tapahtuu, Einsteinsoni puskee Pesarilla läpi sieltä, pistää vahvat sarjat, mutta ei pärjää sitten Lotolle, joka vetää hänet sieltä matalaksi. Sillä välin Persa on tunkenut tänne apartmentsiin asaitelle ja pistää, ai toinen kuti ei osu, siinä lähtee, onko se Emppu lähtee? Ei, joo kyllä Emppu lähtee siinä ottamaan vähän dessua, mutta ei ihan tarpeeksi, että saataisiin kaveri matalaksi ja Emppu vetäytyy sitten tuonne montuun eli pitin pohjalle. Ja nyt tullaan sitten Persai versus Frank the Tank, numero vitoset vastakkain. Frank on tuossa vähän enemmän tuonne vasemmalle, sieltä nähdään Frank ja nyt tiedetään, että siellä avikka on ja pistetään sinne vähän tulta jalkoihin ja halutaan häätä kaveri, mutta Frank oli jo ennakoinut tämän tilanteen ja pääsee sieltä pitämään kulmaa, eikä tarvitse näyttää liikaa siinä. Pikkasen oli Frankillä etulyöntiasema ja hän käyttää sen hyväkseen hyvin. Emppu pitää tässä kiinni niin sanottua boilerin sisäänkäynti ja täältä näin menee, vetäytyy tänne lipan alle eli kuadiin. Nyt A-saitte lähdetään rakentamaan. Frank the Tank pistää Jane kylmästi tuohon midiin ja Emppu apuu niskaan ja viimeistelee vielä Adun sieltä seksipiste ensin ja Adu sitten ja ottaa sieltä hienon koristellun Deaglen ja neljännen rundin Suomen sijoitustutkimukselle. Pikkasen statsia tuon aikaisemmalta kaudelta siellä näistä kavereista Suomen sijoitustutkimuksen puolella kovimmalla kanareitingillä pelasi Emppu, Lotto ja Legion siinä järjestyksessä. Kovin pelaaja oli Radiance, joka ei tänään ole pelaamassa, mutta katsotaan miltä nyt sitten näyttää. Nyt on Frank the Tank pitämässä siellä granaattia nielasta, sillä banaanilla tullaan kumminkin, täältä tullaan vauhdilla läpi ekorundin ryysi, mutta siellä putoaa se Legion ja kumppanit ottaa sieltä alas porukkaa kummasti ja tyrehtyy hyökkäys. Ei tule russia, siellä tulee tulet jalkoihin ja luotia päihin. Siellä ottaa Legion kolme häkkiä, eli kaikki pudonneet ovat hänen käsialansa. Adu putoaa sillä väliin sitten tonne noin, tänne Terojen aloituspaikan lähelle, kun sieltä käy noutamassa hänet Raine. Ja sitten ei ota edes pommia mukaan, vaan lähtee hakemaan vaan ekonomiavauriota. Mutta Frank the Tankilla on siellä FNA kakkosasena ja ei löydy seksipistettä noita suojia, joten hän on helppo pudottaa tällä erittäin tehokkaalla ja isolippaisella pistoolilla. 5-1 johtaa Suomen sijoitustutkimus nyt FNAssa Kela-setiä. Suomen sijoitustutkimus siis tuttu viime kaudelta. Kela Sedät uusi tulokas. Kelallahan toinenkin tiimi myös Kela Tädit. Muistaakseni pelaa, jos en muista väärin, niin kakkosdivarissa, mutta en ole aivan varma. Se tulee vahvasti läpi, seksipiisti puskee. Hiekkasäkeellä löytyy kaveri, mutta ottaa puukon käteen jostain syystä. Mitä tapahtuu? Nyt taisi tulla semmonen upsi, upsi, dupsi, duu. Persa ottaa granaatin suoraan naamaan. 12 HP jää kaverille. Ja nyt ei kyllä nuo tarrat auta tuossa aseen kyljessä. Siellä on pinappia, siellä on ensejä. Nyt ei näistä ollut paljon apua tässä tilanteessa. Siellä on 0 HP damagea tehty toistaiseksi Suomen sijoitustutkimukselle. Ja siellä on Emppu. Ja nyt voi tulla, ei ollut enää. Siinä Raine ottaa damagea vähän tuota apsin kautta. Ja nyt tullaan sitten läpi. Täältä tullaan. Einstein ottaa Empun alas, mutta sitten putoaa itse. Ja nyt siellä on sitten kavereita odottamassa. Frank the Tank on tässä saitilla odottamassa. Ja kahdotaan, miten Adu lähtee sitten ottamaan tällä kriikillä savut eteen. Savut eteen sieltä. Kaverit on, missä on. Ei voi tietää tästä, ei ole mitään. Frank the Tank tiedetään nyt tätä saitilla. Tiedetään, sillä on avikka. Ei haluta lähteä ehkä puskemaan. Katsotaan, että kun kiertänyt kylkeen joku. Adulla on ihan oikea idea. Persaisa otettua sieltä sitten kaveri pois sillä väliin. Ei ole saitella kuitenkaan ketään, vaan löytyy täältä montusta. Ja sitten löytyy Adu täältä. Tulee, ottaa sitä yhden alas. Toinen kaveri on vielä pitkään rotatella. Tietää, että joku on kiertämässä varmaan selkään. Nyt on hyvä paikka Adulla, mutta tiukka paikka. Ei voi antaa kulmaa. Täältä tulee Liisun selkään apseista.
Toinen puskee kirjastolta. Nyt pitäisi osua. Aru osuu, mutta just silloin Legion tulee sieltä. Napauttaa kaveria takaraivoon. Ja lähtee. Aru lähtee vaihtoon siinä valitettavasti Kelasetien puolelta. Eivätkä saa sitten hoidettua erävoittoa. Pommi saadaan maahan. Vähän lisää rahaa siitä, mutta se on pieni lohtu, kun Suomen sijoitustutkimus vie tällä hetkellä mappia 6-1. Uusi yritys, 5 kriikiä, meta parhaimmillaan. Siellä seksipistin ilme kertoo kaiken. Nyt pelataan tosissaan. Einsteinsyri pistää vähän granaattia sinne vastaan. Ei kuitenkaan ole kukaan puskenut niin pitkälle. Emppu käy pikkusen hakemassa sieltä. Emppu haetaan nyt Persaan toimesta. Persaan puskelta apsista läpi. Hänet haetaan, hakee sieltä pois kaverit ja pistää sinne tulta ja vähän savuakin perään. Sieltä löytyy Lotto nyt saitilta. Saitin viereen kieltää myös Legion, joka on tullut pois B-saitilta. Ja nyt on Frank the Tankillä täällä kulma pidettävänä. Frank ei osu eka luoti, ottaa vahinkoa sieltä, pistää pistolla perään. Riski on kova, 16 HP jäljellä. Sillä välin saitilla täältä on Sexy Beast tulossa yhdessä Persain kanssa. Raine pudottaa kaveria, mutta sitten lähtee Rainekin lopulta vaihtoon ja mikään hyppy seksipiisit. Nyt on kuitenkin Frank tätäkin tähtään kohdallaan. Frank tulee, pistoli laulaa, mutta se on taas Adu. Adu tekee kaikki työt Kelalla tällä hetkellä. No ei oikein tällä hetkellä kaikki ottanut häkkiä, mutta tekee ne ratkaisevat häkit sieltä Kelalla. Väärin sanottu tuota aikaisempi, pahoittelen tätä virhettä jo etukäteen, sieltä tulee varmasti reklamaatio. Mutta nyt tulee Loton paikka. Täältä löytyy kaverit saitilta. Ja sitten lähdetään hakemaan, hän ei ole aivan varma missä tahansa kulmassa voi vaania. Vihamielinen terroristi, joka on pläntänyt pommia ja pommin pläntää ja Aru vaanii siellä selän takana. Ei jää Lotolle siinä toista sanaa, kun tulee kriikistä sauria selkään ja siihen päättyy hänen matkansa tässä rundissa. Mutta koska tämä on videopeli eikä mitään oikeaa semmoista ihmisten ammuskelua, niin nyt yritetään sitten uudestaan. Seksipiistillä lähtee Pesari sieltä vauhtiin jostain syystä. Hän ilmeisesti ei arvosta, että esimerkiksi 500 halvemmalla saisi Galilin, joka tekee enemmän damagea ja osuu tarkemmin ja saman verran saa rahaa per tappo, mutta kukin makunsa mukaan. Sehän on tietysti kyllä hyvä entry-ase ekoja vastaan, mutta sitä ei löydy. Mä toisaalta puolelta löytyy ihan AR-ostot, sieltä löytyy Rainalta auki ja Frank the Tankilta sitten löytyy Famas ja muita löytyy M4:sta muodossa tai toisessa. Bananilla oli tuolla yksi kaveri, katsoisi Empu lähtee Jane kanssa polttaa Jane hengiltä vielä, mutta sitten Frank the Tank polttaa hengiltä ja pistää sitä Famaa toisen kaverin pois sieltä. Frank löytyy nykyään tuolta saitilta, hän vetäytyy sinne, Sexy Beast saattoi kuullakin tämän. Pitistä löytyy sitten Raine, pistää granaatin matkaa. Hänet puskee sitten Sexy Beast, mutta ei saa alas. Einstein ottaa sitä alas Frank the Tankin, mutta Raine tulee ja napauttaa Einsteinsonin alas, ja sen jälkeen sitten hänetkin saadaan kuitenkin otettua pois pelistä, ja saitilta löytyy Sexy Beast, joka on päivittänyt aseensa sitten tähän kriigiin. Kuulee kaverin askeleet varmasti, mutta nyt kuulee myös toiset askeleet, ja nyt hän paljastaa asemansa. Ei saa Legionia alas, pikkusen huolimattomasti siinä liian aikaiseen reagoi, ehkä peitattiin ihan oikein peitattiin sijoitustutkimuksen puolelta. Tiedettiin, että saitilta se kaveri löytyy ja saatiinkin hänet sieltä esiin ja päänahka talteen. Sitten Rainer Legion ja Frank the Tank tekee tällä hetkellä isot lihasliikkeet, kun taas Kelan puolella Aru ja Jay on näitä häkkejä kunnostautunut ottamalla. Jas, sieltä tulee jotain ongelmia jollakin. Siellä on ilmeisesti Legionilläkö nyt sitten jotain. Kyllä. Ei se haittaa. Kaveri tulee luultavasti pian takaisin. Ja pääsemme jatkamaan. Jos tulette myöhään mukaan, niin kyseessä on siis Kanaliiga, firmaliiga Suomessa. Suomen suurin ja ainoa ja paras tällä hetkellä. Ja luultavasti jatkossakin, sillä meitä löytyy pelejä Dotaa, PUBGia, CS:ää. Sitten löytyy Rocket Leagueä ja NHLäkin ollaan kovasti pistämässä pystyyn. Ja jos nyt en väärin muista, niin vielä sitten oltaisiin suunnitteilla kaiken maailman muutakin vähän niin kuin Rainbow Sixin ja Overwatchin muodossa. Mutta
en nyt muista ihan ulkoa, että mitä kaikkea sitä tällä hetkellä pyörii. Iso setti pelejä, iso setti firmoja, meillä on tälläkin kaudella yli 70 joukkuetta mukana tässä liigassa ja yrityksiä aika monta niitäkin. Sieltä tulee Legion takaisin, ei tarvitse resetella mitään, sen verran hyvin kumminkin toimii tämä peli. Legion heittää sieltä, että hacks on, ei sillä, että niitä nyt ihan hirveästi hän olisi tarvinnut, ihan hyvin toi on osunut. Ja nyt ruvetaan sitten pistää. Tosissaan sieltähän näköjään Persain ykkösen toi avatarkin kertoo, että hän on Hackerman. Oi, siinä pikkusen myöhästy. Ei osannut arvistaa, että tulee kaksi. Ja täällä on Lotto odottamassa. Saa yhden kaverin alas, mutta sit mennään jo kovaa läpi. Sexy Beast on täällä menossa läpi yhdessä Einsteinsonin kanssa. Smokit sinne. Jay ottaa Raine, joka yrittää puskea selkään sieltä. Sieltä on tulossa emppu saitille, mutta on 2-4. Olkoonkin, että Einstationin ja Jay on erittäin low HP, että käytännössä yksi luoti ratkaisee heille tämän näin. Sieltä emppu ottaakin. Emppu putoaa anteeksi tuolta banaanilta, mutta Frank the Tank napauttaa seksipiistin pois. Nyt on sit, ja hän oli näistä ainoa, oli täydet HP:t. Ja nyt on Frankilla periaatteessa yksi sarja riittäisi kaikki hoitamaan. Jos kaikki olisi vaan näytäksi jonossa eikä ampuisi takaisin. Mutta ei arvele, että on laatikon päälle mennyt, mutta Einsteinsoni hämää eikä käytä mitään Advanced Pro-taktiikoita. Mä pysyy ihan siinä maan tasalla ja pitää kulman kiinni ja ei sieltä Frank the Tankit tule läpi. Ei ollut nyt niin tank tämä kaveri tällä kertaa, vaikka onkin tällä hetkellä top rackeri serverillä. 7-3, Suomen sijoitustutkimus vielä johtaa CT-puolella, mutta Kela-seerat on pikkuhiljaa pääsemässä vähän fiiliksiin mukaan, ja Per sai nyt lähteä tuolla avikalla selvästikin haastamaan sitten tuonne, ja siellä on nyt pistoolit, siellä on ekorundi nyt A-stäkki neljällä miehellä ja yksi sitten tuolla B-llä, ja en tiedä, onko siellä Frank the Tank yrittänyt sitten vähän niin kuin saada illuusiota aikaiseksi, että he olisivat B-llä ja viskonut siellä sitten tavaraa matkaa, mutta siihen ei lähde Kela-sedät nyt, ne ovat kuulleet tämän selityksen ennenkin. Ja pitävät rauhallisesti tämä, että kuoresta löytyy tosiaan neljän miehen stäkkiä. Siellä voi Jayla olla ilme aika mielenkiintoinen, kun hän tulee ton IFK-logonsa kanssa tästä ovesta ulos. Saattaa olla vähän niin kuin IFK:n kannattajilla jollakin kaudella on ollut ilme melko vallata. Suoraan flasy. Oman naamaa. Sieltä tulee ilmeisesti persaata flashy tuosta ovesta sisään. Napsahtaa suoraan kaverin naamaan. Näistä löytyy muuten tilastot.kanaliga.fi sitten tilastoja jatkossa, että kannattaa käydä sitä katsomassa ja vähän seurata, miten joukkueet fräkää. Nyt mennään kuitenkin tänne. A-saitille Einsteinsonin menee varmistamaan sieltä. Sieltä mennään JK hakemassa Rainen pois, mutta Lotto ottaa hänet alas yllättäen. Vähemmän yllättäen stäkki on aika toimiva, kun siellä 1-4 tullaan. Ja Frank the Tank on havaittu savun läpi. Ja ei jää mitään Frankille sanottavaa. Sitten lähtee Legion tulemaan täältä. Hän on low HP. Saa pari luotia, pystyy persaan 4 HP. Lähtee vetäytyy tuonne saitin perälle. Ei halua menettää avikkaa. Hänen pitäisi kuitenkin vielä päästä pois tuolta saitilta. Siellä Lotto nyt ottanut AK. Ja Lottohan on vetäytynyt fiksusti jo tuonne T-spawnin lähelle. Ei halua selvästikään heittää tätä asetta menemään. Se on erittäin arvokas heille seuraavassa rundissa. Ja Suomen sijoitustutkimus on nyt laskelmoinut, että nyt kannattaa säästää eikä pistää rahoja kiinni. Ja ei tule tietysti exittejä tästä, miksipä tulisikaan kaveri tietää, että sieltä ainakin löytyy yksi tai useampi kaveri. Etäytyvät pois ja Kela-sedät pitää 4 hengissä. Pommi maahan, pommi räjähtää. Jay, joka sieltä oli ainoa, joka putosi, niin hän oli parhaassa taloudellisessa tilanteessa, joten sattui erittäin hyvin sattumaan heidän kannaltaan tämä sitten. Ja Jane on nyt sinä ottanut sitten vähän kaulaa noihin muihin kavereihin häkkien puolesta, mutta hyvin koordinoidusti Kela-sedät pelasi tuon ekorundin, eikä antanut mitään ilmaiseksi. Jay kävi tiedostamassa tuon A-saitin ja se hänelle maksoi, mutta nyt sitä persai poimii empun heti pois midistä. Täällä on kaveri poimittu ja pidetään kulmaa, lähtee haastamaan sitten Frank the Tank ehkä tänne midiin, katsotaan, ei lähde haastamaan siinä vaan katsomaan, että jos siellä on puskettu, mutta ei tule puskuja. Einsteinsoni tuttuun tyyliin menee kriikillä läpi täältä näin, sitten banaanista. Legion on lähtenyt jo tonne CT lähelle, hän lähtee kuuntelemaan sieltä askeleita,
ottamaan info. Tässä jos juostaan, niin ne kuuluu tuonne, missä nelospelaaja, eli Leeds nyt tällä hetkellä on sitten granaatti jalkoihin. Persa ajattaa myös Frank tämänkin alastonsa midistä. Frank tuli siis pikkuhiljaa katselemaan. Nyt on tuon Rainella tässä hyvä paikka. Hänellä on Swag 7 kirjaimellisesti. Erittäin tehokas puoliautomaattihaulikko, jossa viiden panoksen lipaisi. Pitää vaan päästä lähelle. Siinä on aika heikko kantomatka ja nyt kyllä päästään lähelle. Ai, sieltä lähtee. Lähtee kaksi. Raine tekee työtä, mutta nyt on mata. Nyt lähti henki. Ei mahda mitään. Sieltä tulee loistava granaatti Adulta, mutta sitten Lotto ja Leedson ottavat kaksi pelaajaa pois ja se on Adu vastaan loput. Adulla on kuitenkin pommi hallussa ja hänellä on tarpeeksi aikaa rotata tuonne A-saitille. Sieltä lähtee. Hän kerkiää ihan helposti sinne pommimaahan. Safe plantti. Sieltä olisi kerinnyt Leedson ampumaan päihin, jos olisi tuohon avoimelle yrittänyt pistää. Ja nyt hän potataan Leedson sieltä, ottaa vähän vahinkoa. Sitä on toinen kulma kiinni, että ei päästä. Ja lähde tuohon graveyardille. Graveyardille. Nyt on jännää, kuuluuko tuosta ääni. Käy. Nyt Aru ei ihan nyt tällä kertaa ihan niin hyvin pidä tuota saittia kuin viimeksi. Ehkä vähän hätäille lähtee näyttäytymään. Selvästikin hänen oletettiin vielä olevan tuossa saivilla. Ei nähty graveyardilla. Hän pisti päänsä esiin, kun oli vielä kaverien tähtäyslinjan etupuolella. Ei saanut alas. Krieg on tämmönen hyvin meta-ase, mutta se on myös hyvin sitten, eli tämmönen hyvin tällä hetkellä trendikäs ase, sillä pelataan tosi aktiivisesti, koska se tehokas, se on helppo ampua ja se tekee paljon vahinkoa. Mutta se mikä siinä tietysti on se, että sillä sarjan ampuminen on taitolajinsa, vähän niin kuin muillakin aseilla, mutta sillä erityisesti sitten. Frank Tank ottaa tällä kertaa persain pois tätä midistä, Frankia poimimassa hänet ei halua lähteä samaan. Hyökytse kahdesti, Raine ottaa Einstationin pois tuolta parvekkeelta A-saitilta ja sitten se on 3-5 etulöintiasema. Frank the Tank, Sexy Beast, hyvä flikki selkään, kaveri tulee. Se tuli flashy ensin, mutta Frank ei siihen mennyt pahemmin ja sitten Jay kuitenkin avaa nyt sitten tällä A-saittia. Ottaa kaksi pois, ottaa Rainen pois, ottaa Empun pois. Nyt se on 2-3. Tulee flashbangi upsiin, siellä nähdään avikka. Oi, ei Frank the Tankia, ei tällä hämätä. Ja Legion napauttaa sitten vielä Adun pois tuolta parvekkeelta. Ja siinä olisi ihan ollut sinänsä paikka, mutta Frank the Tank sulkee hyvin A-saitin. Ei anna mitään mahdollisuuksia Kelasedille. Hakemus hylätty. Ja nyt on sitten ensimmäisen puoliajan viimeinen rundi. Ja viimeinen kierros. Ja sitten lähdetään vaihtamaan puolia sen jälkeen. Sillä voi olla iso merkitys, päättyykö tämä toiseksi viimeinen rundi vasta. Minä sekoitan ihan omiani. No niin, ei vielä mitään. Siellä on ekorundi nytten Kelaselillä. Frank Tank päättää, että sitä ainakaan sieltä hänen puoltaan tullaan läpi. Ottaa kaksi siinä netillä flikillä pois. Sieltä loputkin meinasi tulla läpi, mutta sitten tyrehtyy hyökkäys tähän, kun avikka rapsahtaa rintaan. Sieltä löytyy myös Lotolta löytyy nyt sitten B-saitilta toinen avikka. Siellä pelaa kaksi pelaajaa, Einstation ja Jay, molemmat pelaavat tuolla R8, mikä on tämmöinen mini-avikka periaatteessa. Erittäin mielenkiintoinen ase pelata. Raine ampuu Jaytä selkään ja sitten jo arvataan vähän, että kaverit on varmaan mennyt tänne. Ja sieltähän Lotto heidät spottaa Einstationin ensin. Ei osu persäitä jalkaan, eli jäi kuin 8 helaa hänelle sinne. Hän löytyy täältä mutkasta. Ei tule vielä ketään selkään, kohta tulee. Siinä spottasi juuri, mutta spottasiko oikeasti? Nyt oli kyllä lähellä. Yrittää hakea sieltä avikkapelaaja pois. Ei onnistu ihan. Leedson tulee paremmin liikkeessä, siinä pistää persäikkösen vaihtoon. Ja hänellä tietysti oli aika matalat noi elämäpisteet, niin ei se nyt mikään ihmekään ole. Ja toi R8 on aika iso liipasin viive. Se vaatii täydellistä ajoitusta. Nyt on siis ensimmäisen puolen viimeinen kierros. Pahoittelut tuota äsken sekoilua. Ja päättyykö tämä 11-4 vai 10-5, niin sillä voi olla hirveästi merkitystä. Kelaserät lähtee nyt tämmöiseen nopeaan B-liikkeeseen. Sieltä sammutetaan tulipalot. Sieltä ilmeisesti vähän aavistellaankin, että sieltä tulee kovaa läpi. Jay ottaa Loton alas. Leedson ottaa A-stationin.
Jay ottaa sitten hänet pois. Katsotaan, mistä saadaan Jay kuviin. Tuolta löytyy Jay. Saitti on heidän hallussaan. Neljä vielä hengissä Kela-sedillä. Sieltä tulee Versailles vähän jäljessä. Hän turvaa selustaa tuolla banaanilla. Frank the Tank on tullut tänne näin. Ja hän on tullut pelaamaan. Sieltä kaverit löytyy. Spottaa sitä yhden. Ei osu, nyt ei osu Frank. Nyt pitäisi osua, mutta Adu pistää sekä hänet että sitten Empun matalaksi. Ja varmistaa, että Kelaserät saa kuin saakin viidennen kierroksen tällä terroristipuolella, kun he siirtyvät sitten pelaamaan tätä antiterroristipuolta tai vastaterrorismipuolta ja lähtevät sitten ottamaan. Tämähän on vastaterroristi eli poliisitiimin vähän sinne puolelle kallistuva mappi ja katsotaan saako sitten Kelaserät hyödynnettyä tämän vai pistääkö Suomen sijoitustutkimus nyt sitten vasta this is not even my true strength. Katsotaan, Persai puolustamaan. Huomaa, että sieltä tullaan midistä läpi. Lähdetään kuitenkin menemään sitten tonne tuolta shortin puolta. Kierretään ympäri täältä. Katsotaan Persai saitilta, hän ei saa juurikaan hirveästi tehtyä, että Raine, Lotto, Frank the Tank sieltä paukuttaa kaikki tappoja. Lotto ottaa toisenkin ja sitten löytyy Jay viimeisenä. Viimeisenä hän on tuolla B-saitilla, siellä on jakautuminen tehty. Ja ei onnistu piikkaukset nytten Jailtä. Ja Empu napsauttaa sitten ensimmäisen toisen pistolirundin Suomen sijoitustutkimusta ensimmäisen rundin toisessa puolelta myös heille kotiin. Se tarkoittaa sitä, että siellä tulee nytten ainakin Empulle Mac-10. Tämmönen halpa, mutta tulivoimainen konepistooli, jolla saa hyvin tahkottua rahaa, kun vastassa on ilman suojia pelaavia pistoolipelaajia. Sillä on kohtuu helppo ampua ja se pistää nopeasti luoteja matkaan, mutta sillä ei ole tehoa sitten, kun vastustajalta löytyy suojat. Katsotaan, miten käy sitä. Askelet varmasti kuuluu. Emppu käy katsomassa sieltä kulmat. Sieltä aivan vapaasti läpi. Ei kukaan kommunikoi sieltä Adulla esimerkiksi, että ei hitsi, että tuohon tuli kaveri selkään. Siinä pikkusen Kelaserille, että kommunikaatio katkeaa. He saavat otettua tuolta Rainen alas. Persai saa hänet alas, mutta ei sitten sen kummempaa siitä. Hyvin siistiin ja nopea ekorundi Suomen sijoitustutkimukselta. Ja nyt on analysoitu tilanne Kelan puolella. Hakemusaseiden osto on hyväksytty. Ja sieltä lähtee. Einsteinsoni jatkaa tätä hänelle ominaista linjaa, pikkusen erilaisista aseostoista, ja hänellä on täällä X10-14 pumppuhaulikko. Tekee erittäin pahaa jälkeä, kun sillä pääsee yllättämään. Se hidastaa tosi pahasti kaveria ja sitten, mutta ei mikään loistava suojien läpäisykyky siitä löydy, eikä tulinopeuskaan ole päätä huimaava. Joten pitäähän jokaisessa aseessa jotain huonoa olla. Niin. En edes kommentoi tuota aseen nimeä. Se nyt on vaan semmonen juttu, että ei sitä haulikkoa siihen pojat käytetä. Einsteinsson pääsee kuviin, kun täältä tulee rymistellen Suomen sijoitustutkimus hakemaan vähän infoa. Heiltä on pari kaveria ottanut sieltä vähän vahinkoa. Legion avaa seksibiistin poistulta hauta-arkuilta. Ja Einsteinsson ottaa tulleet siitä. Kaksi helaa jäljellä. Adu tulee tuolta CT:stä selkään kuitenkin pelastavana enkelinä. Ja napauttaa sieltä kaksi kaveria matalaksi. Sieltä löytyy kuitenkin saitilta kaikki kolme. Se on 3-3 pommi maassa. Ja tämä B-saitti ei ole helpompia riiteikka, mutta siellä on päässyt Adu jo kuitenkin aivan tähän saitille. Hänet kuitenkin sieltä savustetaan, pikkusen taitaa Raineen osua. Mutta ei kuitenkaan merkittävästi. Kaverit löytyy tuolta noin. Ja hän yrittää sitä just arkun takana, joku hän yrittää lasin läpi sitä räikytellä. Legion pudottaa Jane sillä välin. Takaa aika loppumaan. Sen tietää myös Adu ja Pensai. Persai ykkönen. Ja he lähtevät säästämään näitä aseita. Sieltä sai Persai tuon avikan pidettyä.
eli AVP, tarkka ampujan kivääri. Siellä Raine ja Legion jäävät vähän kukkumaan saitille ja kuolevat pommiin, kun lottotassassa jonon keskeltä säilyy hengessä. Se on joskus vähän jännää. Siinä ei ihan lähdetty tarpeeksi ajoissa, ei joko seurattu aikaa tai sitten uskottiin, että kaverit ovat vielä saitin lähellä ja jäädään sitten sinne pikkusen seisoskelemaan turhan pitkäksi aikaa. Se tarkoittaa sitä, että Suomen sijoitustutkimus vie 13 rundin ja Kelasirille jää nyt pari pyssyä sinne. Se ostaa myös 65 napauttaa sieltä pump-konepistolin, kun taas Ainstationi ja Jay säästävät ja ostavat vain pistolit. Perässä kuitenkin lähtee heti vaihtoon, tuolta hänellä oli toi AVP, mutta hän ei saa sieltä tehtyä ihan sitä tulosta, mitä haluttiin. Ja Emppu ottaa myös Jayn alas sitten sieltä. Emppu ottaa Jayn alas tuolta A-saitilta ja Legioni ottaa sitten perässä alas tuolta B-saitilta. Hänellä oli AVP, joten nyt se on iso menetys heille. R8 käy toi Ainstationi hakemassa tuolta noin. Granaattia jalkoihin, ei vaan mennä tarpeeksi pitkälle. Ja siitä tiedetään, että ainakin yksi löytyy täältä A-saitilta. Ja nyt kävi pieni kömmähdys siinä ilmeisesti kommunikaatiossa. Sexy Beast ja Adu lähtevät pois B-saitilta juuri kun Suomen sijoitustutkimus kääntää sinne. Siellä ilmeisesti Ainstationi kommunikoi, että täältä kuuluu ääntä ja muutakin täältä A:lta, että tulkaa tänne ja eihän siellä ole ketään. Sexy Beast vedetään alas kylmästi tuonne hauta-arkkujen luo. Hänet pois lyhyt matka kantaa sinne niin. Ja Arulta löytyy kivääri. Hän lähtee säästämään jo nyt. Ainstationilta löytyy vaan tuo pistoli. Hän lähtee haastamaan. Sillä olisi saanut $600 per pää, mutta Legion ottaa sen 300 itsellensä sen sijaan. Ja Adu ei viimeisenä kaverina varmasti lähde haastamaan. Hän on jo hyvin kaukana. Häntä löytyy kumminkin 3100 dollarin kivääri, ja sen lisäksi häneltä löytyy sitten $650 luotiliivit ja $400 kitti, ja tuohon saa sitten 3500 vielä kypärän päälle. Ne on täysin suojattu eikä putoa yhdestä pääosumastakaan. Siellä häntä metsästetään kovasti, mutta eivät ehdi hakemaan ajoissa. Aru on nyt kadonnut sinne asuntoihin. 14.5. Suomen sijoitustutkimus on pitänyt T-puolen erittäin tiukkana, kuten tuossa vähän sanoinkin, että jotkut tiimit pelaavat erittäin vahvaa terroristipuolta joissakin sarjoissa. Ja nyt on todiste siitä sitten, että ei se vaikka mappi on. Sillä käy Jay nyt hakemassa. Jaylla on nyt AVP annettu ja hän käy tekemään sillä tulosta. Raine ottaa sitten persain pois tuolta A:lta. Yritetään etsiä sieltä sitten seuraava actioni, mistä hän se tulee. Sillä käy vähän Legion ottamassa osua tätä banaanilta, siellä vetäydytään. Sexy Beast löytyy täältä. Täältä löytyy sitten Ainstationi, ehkä Rainin ja Loton kanssa kohtaa, kun ei hän lähtee vetäytymään pois, pistää kuitenkin savut sinne eteen. Legion, joka äsken tuossa otti vähän osumaa ottaessa matsia Sexy Beastin kanssa, ottaa sitten Jailta avikasta nassuun. Putoaa tonne noin ja jättää sitten muut kumppaninsa tänne. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä Windows päättää, että nyt on hyvä aika ottaa tuonne noita muita pelejä näkyviin. No sepäs kivaa se. Ei se mitään. Lähdetään ihmettelemään täältä. Kunhan saadaan kontrollit takaisin, niin nyt tapahtui jotain tosi mystistä. Ei suostu liikkumaan. No niin. Pahoittelen tätä. Tapahtui jotain aivan mysteeristä. Ei voi kuin levittää käteensä ja sanoa, että huhhuh. On ollut pitkä viikko jo nyt ja nyt näköjään vaan pitenee. Frank Titan 25 häkkiä Trofrackeri-servillä. Seuraavana sitten Raina jaetulla siellä Jayn kanssa, joka on kunnostautunut sitten nyt avikallakin. Katsotaan mitä Jayn edesottamuksia sitten täältä. Hän lähtee Apseihin vastaan, mutta se on väärä mesta, sillä se mistä tulee tapahtumaan on tämä, kun Frank the Tank puskee pesarilla siellä Sexy Beast selkään. Ei vaan luodit osu. Ja Aru ottaa hänet alas, mutta sitten tapahtuu treidiä kovasti. Ja siellä on sitten, otetaan täältä Raine kuviin, siellä on pudotettu jo suurin osa Suomen sijoitustutkimuksen tiimistä, löytyy Emppu ja Raine. Ja nyt Sexy Beastin ottaa sitten sieltä myös Rainen alas. Ei ihan palaa hengiltä, mutta lipas on loppu. Emppu tulee, pudottaa hänet, mutta Ainstationi on sitten hoitamassa kumminkin
homminkin pommin turvaa sieltä purkaa, otetaan aseet talteen. Ampuu siellä merkiksi, että tuolta löytyy pyssy, että käy sieltä hakee. Älä nyt tommosin poliisien rutkuloilla ammuskele, ei niitä mitään tehoa. Kela sedät ottaa nyt sitten kaksi rundia siitä niin peräjälkeen ja lähtee sitten pikkuhiljaa vetämään siimaa takaisin, tätä kuuluisaa siimaa, mutta onko sitä tarpeeksi? Ja mitä tapahtuu? Sitten jää seurattavaksi. Jos chatista löytyy sitten niin kuin Megatomaton tai Rasmus Ahlbergin puolesta mitään tietoa tai muiden katsojien puolesta mitään tietoa näistä pelaajista, niin kaikki on mielenkiinnolla vastaan. Sitten löytyy Suomen sijoitustutkimuksesta Ekorundi, sitten löytyy Tessu P250 ja toinen Tessu. Tekevät erittäin pahaa jälkeä Haarniskankin läpi, joten missään nimessä ei ole kysymys vaarattomasta pelaamisesta. Sitten löytyy Peräsai sitten tuolta Lipan alta, hän on tuossa seinän toisella puolella ja Jay pitää kulmaa. Tähän näin. Hän on ottanut pikkusen vahinkoa, mutta saa kumminkin tiputettua Loton siitä. Peräsai ottaa pari pois tuolta noin. Ja Jay pudottaa sieltä niin Legion viimeisenä pelaajana. Legion viimeisenä pelaaja tässä näin, mutta ei saa chance ja Peräsai tulee kaverin apuun pelastaa hänen aseensa. Vaikka Jay putoaakin tuossa, niin häneltä erittäin ratkaiseva pelutus. Siinä pysäytetään toi ryysis ja vaikka hänellä toi avikka olikin, niin saa napattua kuitenkin sitten sieltä rundin kelasedilien toimilla. Ja nyt on selvästikin sitten kelasedilläkin toi CT-puoli lähtenyt vähän lämpenemään ja saadaan otettua. Sitten tulee vahva pusku nyt midistä. Frank the Tank kuitenkin pudottaa Jayn, joka tulee avikalla todella pitkälle. Hänellä on hyvä aloitus ja lähtee todella pitkälle hakemaan, mutta nyt menee vähän granaatti sivuun suun. Siellä Frank the Tank ollut kyllä otettavissa. Hän oli tuolla, hän istuu täällä näin, jos granaatti olisi tullut syliin, niin hän olisi siihen kuollut ja se olisi ollut mahdollista, mutta pikkasen heittää siellä, taisi olla Sexy Beast siellä vai kukahan siellä. Ei, se oli Adu. Adu heittää granaatin pikkusen leveäksi, osuu tuohon seinään, niin hän ei saa otettua siitä sitten kulmaa. Siinä olisi ollut hyvin tärkeä tappo. Ja pistetään tuplatulet apseihin, mutta siellä ei itse asiassa ole ketään niin pitkällä tällä hetkellä. Vähän nyt on tuommoista pikkasen ehkä hätäilyn makua. Siinä ehkä luullaan, että kaverit on tulossa kovempaa kuin ne onkaan. Tietysti se ei sinänsä ole perusteetonta, että Suomen sijoitustutkimus on vetänyt tässä erittäin vahvoja ryysiksiä niin sanottuja. On tultu sieltä niinku tultu siellä pää kolmantena jalkana suurin piirtein läpi tuossa kulman takaisin ja pestään tuli ihan oikein. Seinä kautta kulmaan varmistetaan, että siellä ei ole ketään istumassa. Voidaan tulla läpi tästä. Frank the Tank ei tohon tuleen halua koskea. Hän on erittäin matalilla heloilla, eikä löydy myöskään suojia. Hän on hyvin pehmosta poikaa. Saa napautettua persältä kuitenkin selällä. Seinän läpi siitä, niin Adu on nyt siellä pitämässä kulmaa. Täältä löytyy Adu. Ottaa sieltä pommin kantajakin alas. Se löytyy Legion parvekkeelta. Ja samasta suunnasta sitten tulee myös Raine, että se on Adu ja Sexy Beast vastaan Legion ja Raine. Sieltä hänet potataan, kaverit potataan sieltä, yrittää viivytellä. Yksi HP kirjaimellisesti, se on siinä. Se on yksi, mutta Sexy Beast tulee läpi. Lataaminen. Ja hän tajuaa, että aika loppu. Siinä ei Raine ehdi plänttämään pommia. Siinä Adu teki kaiken tarvittavan. Hän hidasti niin pitkään hyökkäys, sai hidastettua, sai pudotettua kavereita ja hyökkäys tyrehtyi siihen niin pahasti, että aika vaan loppui sijoitustutkimuksella kesken ja Kelasedät ottivat 9. rundin. Ja tässähän pelissä siis tämä poliisipuoli voittaa sillä, että he joko purkavat pommin, päästävät kaikki terroristit päiviltä tai aika loppuu kesken. Raine on viime kaudeltakin tuttu kaveri ja kuten tuossa aikaisemmin mainitsinkin, niin sieltä Empu pistää kylmää Dessu Hedwur. Jan kanssa taisi aikaisemmin sijoitusta, kun taisi pelata aikaisemmin, olisikohan pelannut alemmassa divarissa jopa. He pääsi ihan tuonne pudotuspeleihin asti omassa divarissaan viimeksi, tiedän sen, selostin heidän ainakin yhden matsinsa silloinkin. Ja kovin fräkäjä ei tällä kertaa ole kentällä heidän puolta, tai kovin kanareiting. Kanareiting on siis vähän niin kuin HLTV-reiting, mutta paljon parempi. Se minä statsimestari Enzo J. tehnyt. Mutta Raine viimeisenä sieltä ottaa vähän luotia siellä ikkunan läpi. Ei oikein tiedä itsekin, mistä ne tulee, kun toi äänenvaimettu ase hämää. Ja Adu käy hakemaan sitä 3 häkkiä takaa rundin kelaserille. 10 rundia jo.
Katsotaan tuossa pikaisesti statsit näkyviin toiselle näytölle. Eli Raine on siellä pelannut viime sarjassa 7 ottelua. Ottelumista 92 häkkiä. 68.19 ADR. Eli ei sitä kovimmista päästä. Hänen kannan ratingsa on 0.75. Ja hän on tiiminsä viidenneksi kovin kanareitingin mukaan. Kovin on tosissaan ollut Radiance, joka nyt ei ole pelaamassa. Sitten on ollut Enpu, sitten Legion. Sitten Lotto ja sitten Legion. Nyt räikytetään siellä kovasti. Frank the Tank on ottanut vähän granaattidamaankin. Hän on täällä Legionin kanssa nyt sitten tullut. Sieltä tulee Einstein, se nyt ammutaan kaveri vähän niskaa siinä. Nyt muistutetaan, että älä seiso mun eessä, kun mulla on kulma kii. Ehkä lounastauolla tai kahvitauolla sitten. Jos halutaan katsoa sitten tuonne Kanaliigan niin kuin ammattilaisiin, niin Kanaliigassahan on niitäkin pelaajia, ketkä on joskus pelanneet ammattilaistiimissä, mutta meillä on tietysti omat rajoitukset siihen, että miten usein siellä saa pelata, että se nyt ei ketään tuoreita ammattilaisia kuitenkaan ole. Mastersista löytyy Elisan tiimi, joka on voittamaton joka kauden tiennyt siellä, että sieltä löytyy kyllä kovaa suorittajaa. Nyt löytyy sitten Persai täältä näin. Enpu ei tule sieltä apsista läpi, ei millään. Kielasedat pitää 5 hengissä erittäin loistavasti. Ja nyt on lähtenyt kyllä sitten kova loppukiri. Siellä on Jay, Adu ja Persai ykkönen ottanut sitten kantavastuuta. Frank the Tank Legion on toisella puolella Raiden kanssa, kun se häkeessä kyllä kilpailu ihan hyvin, mutta ei ole vielä sitten kuitenkaan niin kuin muut lähtenyt ihan samaa tasolla, ja nyt se saattaa se erään ratkaisusta olla siinä, että tulee granaatti, tulee pakko osto, puoli osto, löytyy Mac-10jäkin sieltä, ja katsotaan, kuka sitten lähtee ensimmäistä, on Legioni lähdössä siellä, ja sitten tulee täältä Lotto ja muut läpi, mutta Einsteinsoni sulkeutta 3 alas, Sexybeast tukee granaatilla, ja on enää Lotto jäljellä, hän yrittää puskea sieltä, mutta Persa 1 on jo vastassa, ja taas Kelaserät pitää 5 hengissä, ottaa sieltä Suomen sijoitustutkimuksen banaanilta kiinni, ja nyt on ratkaisun paikat. Siellä on täysi osto nyt Suomen sijoitustutkimuksella, mutta Kelaserillä on vahva pankki, heillä on varaa tämän erän jälkeenkin, mutta jos Suomen sijoitustutkimus häviää tämän erän, niin heillä ei ole varaa ostaa seuraavaksi, ja se enemmän tai vähemmän takaa, että se on 14-14. Katsotaan mikä tilanne, saako Suomen sijoitustutkimus tästä nyt heille kriittisen erään otettua, vai pitääkö Kelaserät nytten hakemukset kiinni, eikä anneta yhtään siimaa enää. Miten menee? Sulaako se tähän näin? Vai pidetäänkö homma paketissa? Täällä on kulmat kiinni. Ei anneta löysää. Nyt vaan haetaan tältä T-puolta avauksia. Sieltä menee Legion nyt ensimmäisenä tänne apseihin. 3 kaveria tulossa tänne. Siellä kuitenkin löytyy vastassa. Sitten löytyy Jay tuolta Montusta, hänellä on avikka, Saitila on Persa 1, ja sitten tuolta kirjaston lähistöltä löytyy Einsteinsoni. Persalta löytyy Aug, ja Einsteinsonilta M4 A1S, eli äänen vaimennettu versio. Pienempi lipas, helpompi spray patterni, ja vähän vaikeampi kuulla, mistä ääni tulee. Emppu avaa kuitenkin täältä Einsteinsonin pois avikalla. Loistava pikki, tärkeä avaus. Joutuu levittäytymään siellä välittömästi. Se ei palaa siellä Montussa. Persai ottaa sitten 2 alas, ei ihan 3. Frank the Tank kamperit laitetaan läpi. Sieltä putoaa myös sitten. Se ei tuossa välissä. Hän ei valitettavasti saanut sieltä ihan sitä tulosta, mitä halusi. Persai sai pari häkkiä otettua ja Legion ja Empu on erittäin helposti pudotettavissa, mutta nyt tarvitsaan sitten Adulta, mutta Legion on kulma kiinni, ja nyt on Sexybeastillä ratkaisun paikat. Onko? Ei. Hän päättää, että nyt siinä olisi kyllä ollut ihan hyvin varaa puskea 6 tonnia pankissa, ei mitään pakko säästö, en tiedä. Siinä olisi mitään ollut tärkeää ottaa noita aseita pois nytten Suomen sijoitustutkimukselta. Siellä on saanut 1 tai ehkä jopa 2 asetta otettua pois mahdollisesti. Ja se olisi ollut erittäin iso merkitys, koska nyt siellä on pari pelaajaa, kello on pankkia ostaa muille aseet, kun taas jos olisi saatu pari enemmän pois, niin siellä Enpulla ei olisi ollut välttämättä varaa ostaa kunnolla sitten
se olisi ollut paljon tiukempi, mutta Suomen sijoitustutkimus ottaa nyt 15 rundin, ja nyt Kela-serillä, niin varsinkin kun tämä on sitten ratkaiseva rundi, että siellä nyt ei ole mitään tulossa, jos tämä hävitään. Nyt on pakkovoiton edessä sitten Kela-serät, ja sieltä lähtee sitten B:lle. B:lle lähtee taas tuonne junaa, siellä kumminkin Empu odottelee Avikan kanssa keskeltä piikkejä. Ja nyt on sitten, täältä löytyy Einstation ja napauttaa Legionia päähän sieltä. Tai että se ei osu päähän, mutta se ennen läpi se riittää, kunhan se osuu johonkin muuhun kuin käteen tai jalkaan, niin se riittää pudottamaan kerrasta, jopa seinän läpikin. Ja tyrehtyy se hyökkäys siihen. Einstation ei myöskään itse ota ihan hirveästi vahinkoa tässä tapahtuman yhteydessä. Se katselee vähän kultakaloja tuolla altaassa, se on kaunista. Kaunista ja pitää varovasti kulmaa kiinni siellä. Hän pyörii yhdessä seksipiisti. Nyt tulee Molotovit sinne, hän tietää, että kohta lähdetään tulemaan. Tulee savu siihen eteen. Täältä Raine lähtee tulemaan. Raine avaa tulen tuonne hauta-arkuille. Hyppää tuohon tynnyreitten viereen. Siellä on hänen kulma kiinni seksipiistillä, mutta ei saa seksipiistä otettua. Ja nyt sitten on Einstationilla täällä ratkaisun paikat. Hän ei saa luoteja yhdistymään. Ei lähde. Loppu ja Empu tekevät isoa työtä siellä. Empu tulee tämän panailta. Nyt on persalaisten kova paikka. Saa yhden alas, aduottaa toisen selvin saitilta. Minne meni se kaveri tuolta banaanilta? Ja missä on tämä kaveri? Hän löytyy tuosta. Persai saa otettua toisen, saa otettua molemmat! Saa ja Persai tulee. Kolme häkkiä, kitti löytyy, pommi purettu. Ja Kela-sedät on vielä mukana. He kamppailevat siis jatkoajasta. Voittaa he eivät voi tätä enää varsinaisella peliajalla. Sieltä löytyy nyt kumminkin sitten Suomen sijoitustutkimukselta pankkia sen verran, kun pommikin saatiin maahan, että he pystyvät tässä ostamaan. Ja kylläpä tästä tulee ihan lämmin tässä ottelussa vielä. Seksipiistillä pikkusen ottelussa ollut frakin vaikeuksia, mutta hän on hyviä paikkoja, on lähtenyt mukaan hyvin tilanteisiin ja pikkusen itsevarmuutta, kun tulee sarjan myötä, niin varmasti pääsee sitten mukaan muun tiimiä sen, että tahtiin tässä frakäämessä. Siellä nostetaan Jay tonne kukkaruukkujen päälle Persain toimesta. Erittäin hyvä tehokas kulma tuosta noin, sitä pääsee myöskin kaverin avustuksella, kun Aru on tästä toista kulmaa pitämässä, niin päästään pois. Nyt A-saittia lähdetään sitten nähtävästi Suomen sijoitustutkimuksen puolta rakentelemaan. Käydään heittämässä vähän sinne tavaraa. Empu on tänne asuntoihin tullut Lotoon ja sitten sieltä löytyy myös Raine hänen kanssaan. Raine menee ensin, hän on tykkäänyt mennä tuossa kärkipaikoilla. Persäällä on tuolta Montusta kulma kiinni tänne asuntoihin. Sieltä näkyy, kun hän tänne katselee. Se saatetaan jopa kuulla toi hänen skouppailu siellä. Tästä taas on Empu. Empu ja Jay hyvin lähekkäin. Jay ottaa Frank the Tankin alas, Empu kumminkin treidaa, sitten tulee heti Aru napauttaa Raiden alas tuota apartmentsista. Lotto tulee sieltä kanssa läpi. Persai hoitaa hänet, ottaa pikkusen vahinkoa vauhdissa, nyt on Legion viimeisenä. Ja Persai hakee. Ja nyt on Suomen sijoitustutkimuksella tiukka paikka. Heillä oli jo aika hyvä CT-puoli. Ottivat siinä 10 rundia ja sitten 4 rundia heti T-puolen alkuun. Ja ei siinä oikein muuta voi sanoa, että kun sit on vähän lorahtanut, että siellä on Kela-sedät ottanut ensin tuossa 7 rundia ja sitten vielä 2 rundia perään. Ja nyt ratkaistaan se, että mennäänkö overtimeille vai ei. Ja sieltä nyt Empu lähtee sitten rohkeasti pommin kanssa vaan banaanista läpi ja heittää sen kumminkin kaverille. Siinä Adu käy piikkailemassa vähän se savut maahan. Ei lähdetä kuitenkaan ihan jäänyt hölmöilemään. Se, että tulee strategiset savut Empulta, hän on tuossa hyvin vakava ilme, hän katsoo, että savut pitää pistää. Smoke banana every day. Se on nyrkkisääntö, kun pelataan tätä peliä, tätä karttaa. Siellä Einstationi kääntää nyt A-saitille, epäilevät, että siellä on liikaa metilöitä banaanissa, että sieltä oikeasti joku tulisi. Se on väärä päätös, nyt hän kääntää takaisin tuonne B:lle. Se on oikea päätös, mutta onko se liian myöhäistä? Ei, hänen on kulma kiinni. Sillä perä saattaa Frank the Tankin pois midistä. Ja nyt on ratkaisun paikat. Einstationin ratkaisevilla paikoilla.
Legion viimeisenä ja Kela Sedät vie tämän jatkoajalle. Heti täältä lähdetään jatkoaikaa hakemaan. Oi voi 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 voi. Siinä on Suomen sijoitustutkimuksella varmasti kyllä huomenna kahvipöydässä keskustelemista, että miten sulatettiin toi 14-5 johto. Miten se sulatettiin? Ei siinä voi muuta sanoa, kun Kela Sedillä Adu, Jay ja Persai lähti pelaamaan. Ja sitten Ainstationi erittäin kovia. Joku veti Adua puukolla selkään. Ai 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 ai, kuka se oli? Kuka veti numero 8? Siellä varmaan Ainstationi ainakin juoksee hänen perässään. Siellä varmasti tulee siitäkin keskustelua. Tässä kuulin aikaisemminkin, että on puukko rundissa vedettyä isolla moralla kaveria selkään. Ja siitähän se sitten motivaatio lähti. Ainstationi tutulla paikoilla, ja nyt kun ollaan jatkoajalla, niin se on sitten best of 6. Joo. Tuleeko Kelalta tuet, vai onko Suomen sijoitustutkimus päättänyt, että nyt on hyvä aika sijoittaa voittamiseen? Sitä ei osaa sanoa vielä. Nyt on kaikki auki. Kaikilla annetaan 10 000 rahaa, kaikki lähtee nollasta. Se on ihan kuin tätä matsia ei olisi pelattukaan muuta kuin lämmitystä 30 rundia. Ja lämpöä tässä on tullut. Täällä on otettu todella lämpöä. On hieno matsi ollut. Vähän yksipuolisesti alkoi, mutta sitten on lähdetty tasamaan. Empu ottaa vähän tulta siellä jalkoihin Rainen kanssa. Ei haittaa. Jay on taas täällä lipan päällä. Hän viimeksi otti tästä häkin tai pari. Ja se oli erittäin ratkaisevassa paikassa se avaus. Avausta kavennus siinä saatiin pois T-puolen ryysistä. Nyt on sitten vähän, pitäisi päättää mihin mennään, 30 minuuttia aikaa, se on B, ei enää ehdi kääntää. Ei enää kannata kääntää. Siellä lähtee Ainstationi nyt pikkusen perääntymään tuosta kulmalta, antaa tilaa. Tilaa tulla, hän tulee kuitenkin läpi sieltä ja saa napautettua kaksi pelaajaa sieltä. Ainstationi tässä näin pääsee vielä perääntymään heti sen jälkeen. Erittäin menestyksekkäästi. Ottaa sieltä vielä kolmannenkin alas. Katsotaan, lähteekö hakemaan ihan aceä jopa. Ei ihan, Adu napauttaa hänet alas. Ja napauttaa sitä kyllä muutia. Sitten Frank the Tankillä on siellä kova paikka. Avikan kanssa kulmassa viimeisellä puolusta pommia kolmelta kaverilta, mutta ei onnistu. Siinä tosiaan Adu yrittää helpottaa vähän Suomen sijoitustutkimuksen hommaa ja ampuu sitten Ainstationia selkää. Siinä oli pikkusen sulamisen makua, mutta niin joskus käy. Ja tämä on CT-puolinen mappi ja Kela Sedät sai nyt sitten tuossa erittäin kovan alun jälkeen, niin sai sitten kiinni tästä CT-puolesta ja selvästikin tuntevat. Joo, toi puukottaminen on aina ammattilaisten hommaa. Mitä kalliimpi puukko, sen helpommin se uppoaa kaverin selkään. Sitten lähdetään menemään A-ryysiä ilmeisesti tästä näin. Lipalta löytyy tätä J-lipan alta tällä kertaa. Mutta Frank the Tank on sitä mieltä, että nope. Adu pistää tätä pari kaveria kylmäksi, mutta Empu on sitten treidamassa hänet pois. Sitten Ainstationi on tulossa nyt joko B-tä selkää ja ottaakin Rainen pois. Tämä tiukka kulma siellä aukilla ja 3 häkkiä hänelle jälleen. Siinä ei ehkä kannata lähteä haastamaan tuommoista aukia, jossa kuitenkin löytyy sitten tuo kiikaritähtäjä. Se pystyy erittäin tarkkaa spreitä ja tehokkaita luoteja ampumaan. Ei kannata lähteä tuollaista konepistolla, missä on tuo lähinnä lähitaistelu suunnattu, niin haastamaan noin tiukasta kulmasta. Saisi sitten pakko yrittää jotain. Yksi kaveri löytyi vielä saitiltakin, tiedettiin kaveri tuossa selkään, jotain piti tehdä. Mutta en tiedä, oliko tämä sitten se oikea päätös. No, se jää nähtäväksi, kun Kela Sedät tavoittelee täydellistä CT-puolta jatkoajan aloitukseen. Ja se on heille erittäin hieno juttu. Mutta miten menee Suomen sijoitustutkimuksella? Heillä tällä hetkellä täysin pisteetön rundi, mutta nyt tietysti tilanne voi vielä muuttaa. Rainelta löytyy kriigi ja muilta löytyy sitten AK, toisella puolta löytyy auki M4 ja sitten vähän avikkaa. Jay otetaan sieltä pikkusen matalammaksi. Hän käy tuossa lipan alla, oli taas siellä kurkkimassa, niin onko Emppu siellä, joka tällä kertaa oli sitten tägäämässä. Ihmettä tuolta tuli ja vähän naputteli kaveria kylkeen. Persä löytyy täältä montusta ja hänellä on kulma kiinni, että jos joku tulee ilman mitään apuvälineitä, niin luultavasti noutoja napsahtaa siinä paikallaan. Se ei joutu tuossa vetääntymään, hän on sen verran matalilla energioilla liikenteessä, että sieltä Persäkin vähän täkätään. Sitten lähtee Empu ottaa Adun alas, ei osu Persäluoteella kerta, toinen osuu.
tuli kaveri lähelle ja Raine ottaa hänet pois. Jay kuitenkin saitilta saa otettua vielä Legionin alas, mutta Empu on sitten siellä heti treidaamassa. Nyt Empu on kanssa näyttämässä kynsiään, on tekemässä vahvaa tulosta sitten täältä Suomen sijoitustutkimuksen puolelta. Siellä on viimeisenä kaverina Sexy Beast. Tämä avikka löytyy sieltä. Käy kurkkimiskiitopalto kaverin kanssa. Löytyy myös Raine ja Emppu sieltä. Ja siinä on vähän nyt semmoinen paikka, että ei tota nyt lähdetä kyllä pommia purkamaan. Säästääkään tietysti ei kannata, että tämä on viimeinen rundi tällä jatkoajan ekalla puoliskolla. Että ei se mitään hävitäkään, mutta Raine tulee sieltä sitten loppujen lopuksi avikalla ja napauttaa kaverin vaihtoon. Siinä Suomen sijoitustutkimus saa nyt ensimmäisen rundin jatkoajan ekalla puoliskolla. Ja nyt sitten tilanne on se, että Kela-setien pitää voittaa 2 T-puolella, jotta he vievät tämän. Kun taas Suomen sijoitustutkimukselle tarvitaan 3, eli kaikki rundit nyt sitten, että he saisivat tämän voi matsin vietyä itsellensä. Rainen söpö ilme siellä, että please, kaverit, please. Nyt ei puukata toisia ja mennään kovaa vaan ja hoidetaan tämä homma kotiin, mutta katsotaan mitä sanoo. Häkrämään Persai ykkönen tulee sieltä ja saattaa olla ihan eri mielipide. Samoin Ainstationi siellä tosi varmaa performanssia loppumatsista. Käy ottamassa vähän granaattia siellä, pistämässä vähän takaisinkin tietysti Legionille, mutta sitten vetäydetään. Sanotaan tuttu pari lottoja Legion sitten tuolla B-saittia ankkuroimassa. Frank löytyy täältä, ei osu tällä kertaa. Frankilla on ollut vähän alkuvatsi kova, mutta nyt on pikkusen hiipunut tuossa T-puolella, mutta nyt pääsee tästä CT-puolella avikka pelaamisen makuun. Pistää granaatin sieltä ja ei osu nytten kyllä. Empu ottaa sille vai toisen. Annetaan kyllä Frankille vähän liikaa tuossa noin mahdollisuuksia. Ei mitään flasheja eikä mitään smokea. Annetaan vaan juosta vaan suoraan tähtäimen. Kaveri kerkii vetäytyä sen verran, että saa lukittua saitia. Ja siellä on enää Adu ja Sexy Beastistä jäljellä. Adu löytyy täältä näin. Sexy Beast on sitten vetänyt banaanille hakemaan infoa, että kannattaisiko kääntää. Pommi kuitenkin tulla keskellä. Ja jos nyt ei ole varovaisia, niin tää tulee kohta Empu ja huomaa sen. Empu kumminkin vetäytyy sitten taaksepäin, ei lähde noin leveästi kattelemaan. Siellä seinän toisella puolella Raine hyppii. Lotto ottaa semmoinen Persain pois tuolta B-saitilta. Ja nyt sitten on enää Adu viimeisenä pelaajana tässä näin. Ja hänellä ei ihan hirveästi ole tehtävissä. Ottaa Rainen alas. Aduhan veti vahvoja suorituksia, mutta Empu takaa sen, että Suomen sijoitustutkimus ottaa ensimmäisen CT-puolen rundin haltuun ja takaa myös sen, että he ovat vielä mukana kisassa. Nyt tämä on sitten siinä ja siinä, että mitä tästä nyt sitten sanoisi. Vaikea ennustaa. CT-puolella molemmat ovat tehneet vahvat performanssit. Molemmat vetivät 10 rundia omalla CT-puolellaan, eli tasan ne meni. Ja eipä siinä. Raine on vetänyt kyllä nyt vahvaa suoritusta. Siellä kuitenkin sitten Frank the Tank löytyy vielä häkillä. Frank the Tank on pelannut tämmöistä vahvaa avikka pelaamista. Ja alkurunnissa varsinkin sulki erittäin tehokkaasti sitten noita vastustajia pois sieltä pelistä. Sieltä Emppu tulee persaan avaa pois ja Raine ottaa Einsteinsoni pois, joka sitten taas on treenaamassa. Nyt löytyy Raine vetää tänne pittiin. Sexy Beast avaa Legionin pois tuolta kirjaston puolelta. Kumminkin jää 6 HP jäljelle. Tuli mennä vähän leveäksi. Annetaan siinä Raineelle hyvä paikka. Ei kuitenkaan niin hyvää, ettei Adu saisi siitä otettua pois. Ja 2-2. A-saitin riiteikki. Helpompi saitti riiteikkaa tässä ehdottomasti, mutta siellä toisella löytyy. Eli Frank the Tankilta löytyy vähän HPtä ja avikka. Frank on kuitenkin pelannut vakuuttavaa suoritusta. Puskee erittäin nyt läpi suoraan Adun tähtäimeen. Adulla 6 HP, että siinä on niinku ihan otettavissa. Ja Adun riittää shotti kuin shotti ja... Anteeksi, Sexbeast riittää shotti kuin shotti ja... Sitten vielä Adun riittää toi headshotti. Olisi riittänyt, mutta Lotto... Mitäpä siinä? Kaveri tulee vaan ja ottaa yksi kerrallaan. Siinä taisi Kela-serillä käydä semmonen pieni kommunikaatiokatkos. Ei ihan tiedetty, missä kaveri on. Tulee vaan Lotto sieltä läpi ja vetää molemmat ihan rauhassa matalaksi. Siinä oli Adulla enemmän HP:ta, hän putoaa ensin, Sexy Beast 6 HP:lla jää tuonne vähän jemmailemaan, odottaa, että kaveri purkaa ja sitten lähtisi niittämään, mutta kaveri ei pura, vaan kaveri lähtee siivoamaan saittia ensin. Ja siitä tulee hyvä sijoitus Suomen sijoitustutkimukselle maksaa itsensä takaisin voiton puolella. Ja nyt
Suomen sijoitustutkimus vie tämän rundin, niin he vievät nyt tämän mapin, ja sitähän se alun perin näytti, kun he CT-puolella olivat, ja tavallaan tämä heille sitten nyt eduksi päätyi, että Kielaserät ei saanut sitten sitä kolmatta rundia CT-puolella otettua. Mutta saako Suomen sijoitustutkimus? Jos tämä menee sitten taas Kielaserille, niin se tarkoittaa sitä, että mennään toiselle jatkoajalle. Mikäs sen hauskempaa? Seuraava selostukseni hän alkaa vasta 9:00, joten tässähän kerkii melkein käymään vessassa välissä. A-saittia lähtee rakentamaan Kielaserät. Täältä löytyy apartmentsissa Jay. Ja pommin kanssa hänen takanaan se kylissä. Jay napottaa Rainen alas. Erittäin tärkeä avaus siinä. Sieltä löytyy vielä Empu ja Frank the Tank. Siellä spämmätään vähän, ei oikein tiedä, mistä kaverit on ihan tuossa alapuolella. Frank the Tankilläkin on tällä kertaa M4, ei löydy avikkaa. Hän oli aivan flashissa, ei mitään saumaa. Aru ja Einsteinissa tulee läpi. Empu kuitenkin pitää saitin kiinni, 5 HP, mutta ei riitä. Ja nyt on Lotolla semmonen paikka, että se on tupla jatkoaika. Tässä melkein voisi hakea vettä, mutta for the respect of the game. Katsotaan loppuun asti. Perä sai pistää Loton kylmäksi, ei anneta mitään. Kelasäädät 4 hengissä. Oikein vakuuttava T-puolen yksi erä heille. Ja niin se menee, että jatketaan samalla linjalla. Se mikä on best of 30 muuttui nyt sitten vähän eri lailla, että se on sitten niinku nyt sitten eri juttu. Ja kaikki menee taas uusiksi. Tuossa näkyy vasemmassa reunassa tuota pistetaulukkoa näkyy, mitä nuo erät on mennyt. Eli ensin 10 erää sijoitustutkimukseen ja sitten 10 erää Kelalle. Ja sitten 3-3. Mitäs siinä? Kaikki pelaajat on lähtenyt mukaan nyt vahvaan suoritukseen. Tässä on erittäin tärkeitä suorituksia kaikilla ollut. Perä sai avaa sieltä erittäin hyvällä suorituksella Frank the Tankin poistosta. Miristä, mutta lähtee avoimella heittää granaattia ja Empu on siellä heti treidaamassa, eikä ota edes tämän kevään, pääsee suoraan pois. Pistää tulet perään, että sieltä ei tulla heti peesissä, mutta nyt tiedetään, että asetetaan, mutta Raine tuolta graveyardilta sulkee sieltä sitten hautausmaalta, pistää sieltä kaveri hautaa, se lähtee Jay hautausmaalle ja A-saittia sen rakennetaan, nyt on Legioni täällä, spottaa sieltä kaverit, pistää tulta 2 kaveria kylmäksi. Ja jättää sitten A-Stationin viimeiseksi. A-Stationin ottaa sieltä Legionin alas ja lähtee kääntämään. Nyt on sitten Lotolla se paikka, että onko 7 oikein. Onko 7 oikein, vai onko 1 väärin. Kuulee utilitin napsahtavan, tietää, että kaveri on täällä, kuulee askeleet. Ei enää aikaa välttämättä ihan hirveästi muuhun. Hän ei itse pidä yhtään ääntä. Pelaa erittäin fiksusti, ottaa Einsteinin alas siinä. Ottaa sen aika paljon vahinkoa matkassa, mutta se riittää. Taisi granaatti vähän auttaa häntä sieltä. Ei ihan riitä siinä sitten Einsteinin suoritus. Hyvin pääsee kuitenkin pistää pommin maahan ja saa vähän ekstra rahaa Kelaserille, joka takaa heille taas luultavasti ehkä sen yhden lisäoston sitten tuossa kolmannessa T-puolen rundissa. Avikka lähtee Jaylle käteen. Ja mitä sieltä sitten löytyykään? Frank the Tank! Rahaa olisi, mutta ostetaan Swag 7. Nyt on pelimies. Nyt pitää seurata, mitä tekee Frank the Tank. Lähtee luultavasti tuonne apsiin puskemaan. Tämähän on siis äärimmäisen lähetäisellä ase. Ei ottaa Swag 7 skinia, mutta on silti sama ase. Ei sillä mitään väliä sillä skinillä ole. Käy sieltä pistämässä 2 kaveria erittäin matalaksi. Yksi pois. Sinne jää 1 HP Jay, joka on vetäytynyt fiksusti pois. None of that, sanoi Jay. Että 1 HP ei ole mikään vitsi, että mä ihan oikeesti 1 HP jätkät. Joku sika osti Swag 7. Sieltä lähtee Jay vaihtoon Legionin toimesta. Ja nyt on Kelasetien hyökkäys vähän päässyt tyrehtymään. Tässä nyt tarvitsisi seksipiistin tehdä hommia, mutta Frank the Tank! Swag 7. Perä sai sanoa kuitenkin, että no niin, riittää se pelleily. Ei tehdä koko pelissä vitsiä. Adu on sillä välin avannut B-saitin ja pistää pommin maahan. Erittäin hyvä muuvi. Perä sai ostaa sillä paljon aikaa Adulle. Ja nyt on Adulla 4K. Ja se nyt jostain syystä sijoitustutkimus lähti säästämään. Hän paljastaa asemansa. Nyt on vähän liian edessä. Nyt on liian edessä! Hei!
ei onnistu polttamaan heitä hengiltä. Nyt oli liian aggressiivinen kulma. Kaverit tuli vaan läpi sieltä. Eivät jääneet odottamaan, mikä on oikea ratkaisu. Siellä on mies ylivoima. Ja Adu, katsokaa tuota asentoa. Se kielii. Hänen kehon eleensä kielivät sitä pettymyksestä, mikä hänellä on. Nyt Suomen sijoitustutkimus kolmas rundi CT-puolella. Saavatko he sen? Jos se saavat, se tarvitsevat yhden T-puolen rundin ja se olisi tällä kertaa sitten voitto. Nyt on tiukkaa paikkaa, tiukkaa vääntöä. Tilastoista löytyy se, että siellä on nyt Legion, Frank the Tank ja Raine. Vahvaa suoritusta. Tuolta puolella Adu, Jay ja Persai. Ei ole kaukana muutkaan. Pikkusen seksipiist jäljessä statseissa, mutta ei ollenkaan siinä suoritusten tärkeydessä. Ne häkit, mitä on otettu, ovat olleet tärkeitä. Ja nyt on seksipiistillä sitten näytön paikka. Missä seksipiist löytyy? Hän löytyy täältä. Pitää tuota A-longin kulmaa tuolla, ettei sitten lähde joku vaikka avikalla kurkistamaan, mutta sieltä ei kukaan tule. Sillä Frank the Tank ja Emppu löytyvät molemmat toisesta puolelta. Savu menee sille puolelle, tulee tulta oikeasta reunasta. Seksipiist huomaa sen, hänen tarkkaavarin ilmeensä, ei jätä mitään arvailujen varaa. Pistetään tuli sammuksiin, ehkä se olisi kannattaa heittää sinne pidemmälle, että se olisi blokannut ton kulman tosta shortista tonne alle, mutta ei se mitään. Nyt on sitten paikat, Empu tässä näin, ja sitten Frank the Tank tässä vähän enemmän täällä oikealla, pidemmällä saitin puolella. Flasäys apsiin, ei sieltä löydy ketään. Askeleet kuuluu, mitään ei näy. Tuli ei tule ihan tarpeeksi pitkälle. Lotto ottaa Adu alas. A-stationi treidaa Reinen pois. Perääntyy. Pommi on vielä mennyt B-saitille, mutta se jää sinne blokkeja Legion pistettä perässä Jane vaihtoon. Ja nyt mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Nyt ei seksipistille varmasti jäänyt tosta kyllä lämpimiä muistoja ainakaan. Emppu yllättää hänet hyppäämällä suoraankin eteen, mutta onnistuu tekemään tämmöset kunnon CS-wiglet siinä niin ja ketkuttelee oikein niinku verkkaa siinä, että se pois tähtäimestä. Ja nyt sitten Suomen sijoitustutkimus lähtee. Mikä on tää osto? Tästä pitää ottaa screenshotti. Ei kukaan usko muuten. Toisen puolella ensimmäinen kierros, jos sieltä ostais rifleja tai muuten, niin otetaan 5 pesaria. Selvä. En tuomitse, muuta kuin ihan hirveästi. Katsotaan, mitä se onnistuu. Adu pistää sitä Empun vaihtoa, mutta Lotto on sitten treidaamassa välittömästi. Lotto lähtee jahtaamaan, sieltä löytyy sitten kaveri Avikan kanssa, löytyy Persai tuolta. Anteeksi, seksipiis löytyy tuolta rakennustyömaalta. Siinä on matalalla HP:llä kaverit. Naatti tulee, mutta seksipiis ottaa nyt. Nyt ei sitten olla liian kaukana, nyt on kulmat kiinni. Nyt sitten puolustetaan. Täältä lähtee kuitenkin tulemaan sitten mies ylivoimalla. Saitin takaisin haltuun. Jay ottaa sitä Rainen alas. Jay ottaa sitä Frank the Tankin alas. Legion napauttaa 2, mutta putoaa sitten kumminkin, kun Persai tulee hakemaan. Ja nyt ei kyllä voi kysyä kuin muuta, että mitäs pesaria toi oli. Ei, kysymys ei ole siis pesaarista, vaan kysymys on pesaarista, eli P90, joka on erittäin, erittäin hyvä konepistooli. Monessa pelissä jopa suosikiksi itselleni yltänyt, mutta ei tässä. Tässä se on aika väliin putoaja. Se on liian kallis ja liian tehoton, mutta sillä on paikkansa. Ei kyllä minun arsenaalissani. Mutta ehkä niitä, jotka osaavat pelata. Raine lähtee sitä heti vaihtoon, kun Jay tulee. Jay tulee apsista pitkälle kurkistelemaan ja Raine jää kiinni siellä. Frank the Tank uskoo edelleen pesarin voimaan. Katsotaan, mikä on hänen tuloksensa. Nyt on saatu jo yksi pelaaja alas. Tämä Persai sitten Avikan kanssa ottaa sitä heti Loton alas. Ei päästä perään tarpeeksi nopeasti. Emppu kuitenkin pudottaa Persai, mutta Jay on siellä treidaamassa. Sieltä nyt vahvaa suorittamista. Legion saa hänet, kun saakin alas. Pommi menee. Ei mene maahan. Ei onnistu ekalla kerralla pitää pohjassa. Ja Frank the Tank ei ole siellä treidaamassa, ei ole suojaamassa. 15 HP. Mitä Suomen sijoitustutkimus tekee? Onko tässä... Nyt kuuluu sieltä askeleet. Ei lähdetä vaihtaa asetta. Vaan juostaan suoraan A-stationin eteen, vaikka tiedetään, että mä tiedän. Nyt kyllä pitää...
siis jos joku olisi löynyt vetoa tästä matsista, niin mä kyllä sanoisin, että nyt kyllä heitettiin, mutta tietääkseni meillä ei niinku vedonlyöntiä kyllä näissä ole. Nyt oli omalaatuisinta, siis toi eka rundi noilla viidellä P90. Siis se olisi voinut toimia, se olisi ehkä voinut toimia, mutta kun se ei näyttänyt siltä, saatiinhan se pommi maahan ja joo, mutta ei nyt vaan mene jakeluun. Viidellä kalvilla olisi varmasti tullut ihan sama tulos, se olisi ollut halvempaakin. Nyt, no, katsotaan Suomen sijoitustutkimus yhden erän päässä voitosta, mutta jos he häviävät tämän erän, niin se on sitten kolmas jatkoaika. En tiedä, onko se heillä tavoitteena, että haluatko he niin ottaa koko rahalla sitten kanaliikaa, koko rahalla selostusta. Vaikea sanoa. Jos meillä olisi haastattelut, niin olisin kyllä kysynyt, että mikä oli tämä taktiikka. Siis minä olen nähnyt erikoisia taktiikoita kyllä elinaikana niin, ja tässä kanaliikassakin ihan niin siis sinänsä legittejä taktiikoita, mutta omalaatuisia. Empun flashbang ei mene sinne pitää, sitten tulee tulta jalkoihin, hyökkäys tyrehtyy alle minuutti aikaa, nyt pitää ruveta pikkuhiljaa toimimaan, pitää löytää kulmat, se kun Kelan sedät odottavat kärsivällisesti, he tekevät työtä metodisesti ja rauhallisesti, Legionille heitetään tulet jalkoihin, nyt pitäisi lähteä jonnekin menemään, pommi siellä menee, täällä Frank the Tank avikalla lähtee avaamaan. Ketään ei löydy kuitenkaan tuolta kulmasta, löytyy tuolta arkulta. Ei saa alas seksipiisti osua jalkaan tai käteen. Se ei tiputtaa Enpun. Tuolta A-saitilta. Sitten on 4-3. Oi! Savun läpi seksipiist vaihto. Lotto tuota adun pois. Einsteini on kumminkin pudotetaan Frank. Toinen häkki ja savun läpi. Nyt on Frankillä ratkaisun avaimet kädessä. Onko pistetty päälle jotakin juttuja? No ei varmasti ole, mutta oli kyllä ratkaisevaa paikkaa, kaksi tärkeää. Siinä siis ihan ammuttiin siihen, missä luodit tulee. Ja Raine ottaa sieltä alas sitten Jane, ja nyt on sitten persailla paikka, ja 16 HP ja unelma. Mutta Raine kuittaa hänet pois, ja kahden jatkoajan jälkeen sitten viedään vihdoinkin. Viedäänkin runti Suomen sijoitustutkimukselle. Vahvaa suoritusta ja tämmöiset pisteet sieltä löytyy. Ja seksipiistillä oli siinä ratkaisupaikkoja. Ehkä hän pääsee sitten. Tämä on tietysti niin kuin tasoeroja löytyy tiimien sisällä suuria näistä divareista. Sieltä löytyy itsekin pelaan tuossa. Olisikohan nelosdivarissa, niin kyllä meiltä löytyy niin kuin GE-stä Gold Nova 1 tai johonkin näitä statseja, että löytyy valaista laitaan pelaajia. Mutta ei siinä, hei, kiitos kaikille. Oli erittäin hienoa olla mukana selostamassa tätä matsia ja palataan asiaan tuossa vähän reilun puolen tunnin päästä, kun ottavat seuraavat kaverit matsia, ja silloinhan meillä on ottamassa matsia Telia Finland ja CGI e-urheilukerho tuolta ihan taitaa olla Mastersista asti. Palaamme asiaan silloin. Kiitos ja hyvää illanjatkoa.